Moikka! Tässä ollaan nyt lauantain palauttavalla pyörähtynä. Eilen illalla oli maratonjuoksu tuolla Kangasalla. Kiitokset vaan Petrille. Toista kertaa tällä reitillä, mutta en mä kuvannut aiemmin muistaakseni. Pompoikana lähti juoksemaan edellä. Tuosta käy. Linssin tältäkin puolelta. Vähän pari tuntia oltu liikekannalla. Tässä voisi nauttia vähän virvokkeita. Täytyy varmistaa ensin selusta. Ei kun alusta, ettei ole käärmeitä. Thank you.
selvitetään Loiviukin. Aakkosasema. Pidetään väliaika. Kahvia ja pullua. Tauko on pidetty. Lähtee kampea kieputtaa. Kotiin päin. Karhiimi siltä remontissa. Niin. Olipa tsuippa. Kotona ollaan. Pyörälenkki on takana. Ihan mukava. Mukava lenkki. Ei kai siinä. Seuraaviin videoihin. Katsotaan.